Oikea kenkävalinta on ensimmäinen askel kohti onnistunutta vaellusta. Jos et ole varma, minkälaiset vaelluskengät sinun kannattaa valita, meillä XXL:llä on sinulle hyviä neuvoja. Matalavartiset vaelluskengät. Nämä kengät sopivat mainiosti kevyisiin retkiin, koiran ulkoiluttamiseen, patikointiin tai muihin vapaa-ajan aktiviteetteihin. Keskikorkeat vaelluskengät. Keskikorkeat vaelluskengät tarjoavat paremman vakauden ja tuen nilkoille. Ne sopivat hyvin metsään, pelloille tai epätasaiseen maastoon. Korkeat tunturi- ja metsästyssaappaat. Vahvimmissa kengissä on paksu ja jäykkä pohja ja ne tukevat erittäin hyvin nilkkaa. Ne sopivat sinulle, joka olet menossa pitkälle vaellukselle epätasaisessa maastossa ja jolla saattaa olla painava rinkka selässä. Riippumatta siitä, miten pitkälle kävelet, olet aina lähellä lähintä XXL:ää. Mukavaa retkeä!